No niin, nyt on tämä Frisbeen Evo 2-malli ensimmäisessä testiä, jos katsotaanpa kuinka siinä käydään. Tätä ei ole tosiaan kertaakaan testattu. Ja mä toivon, että se pysyy jääs kiinni, mutta katsotaanpa nyt. Ja siinä on nyt sitten ihan valmiina tuo mankan lämmityshärdelli. Ja näyttää jännitteet ja systeemit ja tuosta näkyy sitten sisälämpötilan. Siellä on 20 nyt tuolla sisällä. Eli tarkennu ilman käsineitä helposti. Otetaan vaikka tuosta kiinni. Mikäs maakun laite? Taskus. On se mukana. Mankka päälle. Narukaulahan. Se edelleen tekee tuota. No ei se. Ei se sit taa jos sit. Koukku kiinni ja passut sisään. Jahan se resonoi tuohon, kun se on rautalanka vasten tuota. Se resonoi liikaa, se ei oikein tykkää. Mene suoraan. Vähän trimmiä. Tuo näköjään pitää tivistää tuo, että se ei pääse heilumaan tuon moottorin tankoon. Oho. Elikkä se lisää etusiipiä tarvii. Mä käyn hakemassa. Sammuta vaikka se kuuluu.